tonnia fosforia vuodessa. Tehdas sanoo selvittävänsä asian suomalaistutkijoiden kanssa, mutta ei päästänyt heitä tänään tehtaalle. Yhdysvaltain keskuspankki aikoo pitää ohjauskorkonsa ennallaan vuoden 2014 loppuun asti. Egyptissä vietetään tänään kansannousun alkamisen vuosipäivää. Aukioilla ympäri maata on juhlittu ja toisaalta osoitettu mieltä. Monelle vallankumous on tuonut paljon tuskaa, eikä pilvenpiirtäjä innostus on vallannut useat suomalaiskaupungit. Pelkästään Helsinkiin on suunnitteilla 50 korkeaa tornitaloa eri puolille kaupunkia. Toteutuessaan ne muuttavat lopullisesti kaupungin ilmettä. Lapissa on ihailtu upeita revontulia viime yönä. Auringosta on irronnut, missä taivas on ensi yönä selkeimmillään, sen kertoo nyt Matti Huutonen. Vielä tämän keskiviikon pääaiheemme lyhyesti. Ja pian on urheiluruutu, missä nähdään vielä kello 21.50 ja 22.50. Näkemiin.